ja valmentajien kommentit. Ensiksi vierasjoukkue Leki Matti Kaipainen oli hyvä. No tänään oli kaikessa koko pikkasen parempi, että kyllä meillä taistelu ihan riitti ja laatujoukkojen vastassa, että taistelu ei aina riitä, että jos pikkasen tuli muutama virhe siihen vielä ja sitten lopussa kuitenkin jätkä taisteli, että HK meni 4-1 johtoon, saatiin 4-2 ja sitten harmittavasti pari jäähyä siihen ja KK:n tasoinen joukkue kyllä rankasi viidellä 3 vastaan kotikaukalossa ja tämä nyt pitää nopeasti nollata, meidän taistelu jatkuu huomenna, että ei kauan voi miettiä tätä. Paljon on parannettava ja toivottavasti löydetään asiat huomiseen. Kiitos. Sitten kotijoukkuista Juha Juhjärvi, ole hyvä. Joo, kiitos. Ja kollegalle ja Leki teki tästä niinku peli. Niinku Masa tuossa sanoi, että taisteli hyvin ja piti niinku peli tiukkana. Meillä oli ensimmäisessä erässä niin kuin hyvä hallinta pelissä ja pelattiin niin kuin suunnitelman mukaisesti. Leki puolusti keskustaa sitkeästi. Okei, päästiin kyllä lähelle maalivahtia ja välillä vähän liiankin lähelle ja hukattiin niitä tontteja, eikä ollut oikein onnikaan myötä. Ja sitten tuollain pieni kermanen startti toiseen erään ja Leki käytti paikan hyväksi siihen ja sitten jouduttiin vielä alivoimalle. Siinä olisi ollut paikka päästä vierailla 2-0 johtoon, mutta tapettiin hyvin se jäähy kylläkin. Ja sitten saatiin ehkä hieman onnekkaastikin niitä maaleja siihen ja se vapautti peliä. Eka erä meni niinku suunnitelman mukaan. Toisen erän alku, niin siinä kaivettiin verta nenästä. Mutta silloin niinku kuitenkin löytyi semmoista kärsivällisyyttä ja malttia allekirjoittaneellakin, että niinku luotettiin siihen omaan tekemiseen ja sitten saatiin tulosta aikaiseksi sieltä. Viivasta löytyi ratkaisijoita ja sitten tosiaan hyvä onnistuminen vielä 3 vastaan, mutta kyllä se taas niin kuin maalipeliksi oli lähellä mennä. Leki tuli tasoihin pienestä neloskentä. Muuten vahva peli, mutta kolmannessa erässä antavat semmoisen lapsuksen siinä omissa jäi pyöriin ja puolustivat huolimattomasti. Niin peli olikin 4-2 ja sen jälkeen ylivoimalla ilman Talperin blokkausta, niin se olisi ollut 4-3. Että nämä on pienestä kiinni, että kyllä tommoset niin kuin Talperin tyyliset soturit, niin kuitenkin näitä pelejä, lippoja ja muut, niin yksittäisellä tilanteella, mitkä monesti jää tuolta pistepörssistä näkymättä, niin kääntää sitten oikeaan suuntaan. Mutta niin kuin mä sanoin, että Leki pelasi mun mielestä suunnitelman mukaisesti hyvin ja piti meidät niin kuin viimeistelyterävyyttä tarvittaisi lisää. Totta kai 5 tehtyä maalia, niin ollaan tästä tyytyväisiä. Varmasti se niin kuin viikon kovin haaste kiekolliselle pelille on huomenna, että pienempi kaukalo Mikkelissä ja levännyt kotijoukkueen vastassa ja näin, mutta se on huomisen tarina sitten, mutta kyllä meillä on sama juttu, että pitää ruveta valmistautua huomiseen peliin aika nopeasti ja unohtaa nollata tämä, mutta kiva oli nähdä 2,5 katsojaa ja hyvää tunnelma saatiin halliin, että olympialaiset totta kai verottaa sitä, mutta kiitoksia munkin puolesta niin kuin yhteistyökumppaneille ja kaikille paikalla olijoille, että olihan tämä niin kuin perjantai-illaksi, niin varmasti saatiin viihettä yleisölle tarjottua. Kiitos. Kiitoksia. Ja sitten tiedotusvälineet, että olkaapa hyvä. Matti, hankitteni tämän Joonas Koskisen tuolta Jukureista. Ei ollut tänään pelissä, mutta mitäs mies tuo joukkueessa? No tietysti tarvitaan nyt vähän tuosta ylivoimaa. Esimerkiksi kunto, että se on meillä koko kauden vähän tykkinyt. Ja niin kuin tänäänkin, niin ylivoima saatiin, niin ei se kyllä ihan niin alussa on mitä haluttaisiin, että toivottavasti pystyy tuomaan siihen uutta. Ja tänään, missä oltiin paljon koukot jäljessä, niin aloitukset hävittiin. Että nämä on pikkujuttuja, joita pystyy tuomaan joukkueeseen lisää. Että esimerkiksi ekassa edessä 10 oman pään aloitusta 1 voitettiin, että se on jo, sitä alkaa ruletti pyöriin, että jos niitä voittaa sitten 7 esimerkiksi 10, niin kiekko on itsellä ja päästään toisen päin yrittää maalintekoon. Ihan pikkujuttuja, kun tulisi lisää, niin se auttaa meitä paljon. Sanoit Matti, että taistelua oli paljon, mutta siis 2 eka erää 14 vetoa. Mitä se kertoo sinulle? No kyllähän se totta kai. Tässä on vastasi joukko, joka tähtää liikaan tässä tosissaan. Ja me tapellaan tosissaan, että me pysytään tässä sarjassa, niin tullaan tänne vieraisiin pelaamaan. Niin lähtökohta on se, että vastustaja ehkä saa pikkasen enemmän tilannetta kuin meidän. Mutta ei se kyllä taistelussa tänään jäänyt jätkiltä kiinni. Siitä ei pidä olla huolissaan. Paljon on parannettu noissa pikkujutuissa, että
jonkun verran jäi kuitenkin sitten vielä, vaikka taistelu ollut paljon, niin takauksia viemättä loppuun. Se oli Koukolla 5 pakkia siinä, että siinä olisi vaan pitänyt pikkasen röykkimin ajan niihin väsyttää. Niiden pakki on hyviä kiekollisena, että eteet siihen osa ja jollekin ja muutama mustelma, niin en tiedä, että olisiko sitten kääntynyt vähän meillä siellä suunnassa peliä. Niin mikä Juve Levokarin tilanne on? Tai mitä siinä kävi? No, hölmöiltiin niin kuin erään alussa sanoin, muut hölmöille ja Levo maksoi hintaa sitten siitä ajautupäin laittaa, että tälli päähän ja varmasti, tai todennäköisesti on huomenna ainakin sivussa, mutta mä otan kans kiinni noihin aloituksiin, että kyllähän se on kuitenkin niin kuin päivän kunnosta kiinni, että me ollaan Lekiä vasta oltu ottavana osapuolena aloituksessa, siellä on hyviä aloittajia, Niemi ja Mattila, niin esimerkiksi Jussi Nättinen edellisessä pelissä 12 oli aloitusprosenttia, nyt oli 90, että siinä on aikamoinen parannus yhden pelaajan osalta, että Kauppila tietenkin Tuomina on näyttänyt suuntaa meille, mutta me tarvitaan 4 hyvää aloittajaa tuonne kyllä kevättä ajatella. Oliko valmistautumisessa mitään poikkeavaa tänään kuitenkin, siis eka voitto nyt Lekistä? Niin. No kyllä se antoi tietenkin lisää latinkia niin kuin siihen, että muutenkin kun tietää, että joukko, joka taistelee niin kuin kynsihampain paljon isommista asioista kuin meidän sijoitus kolmonen vai nelonen, niin on kuitenkin se, pääsetkö niin kuin karsintaviiva yläpuolelle vai alapuolelle, jokainen pelaaja ja joukkue tietää sen asian. Mutta saatiin me siitä niin kuin varmasti lisää virtaa ja yleisöstä myös. Kyllähän tässä niin kuin kotipelaamisessa on ollut nyt pitkä aikaa hyvä ilme ja vire, että jotenkin niin kuin luottamus kasvaa joukkueeseen, ettei tässä tarvitse ihan joka kerta niin kuin kaikkia madonlukuja lukia ennen peliä, että ihan pystyy niin kuin peliin valmistautumaan luottamuksenkin kautta, että jokainen pelaaja niin kuin ymmärtää sen. Tässäkin sarjassa niin vaan ainoastaan valmistautuminen työnteko niin kuin sit kuitenkin ratkaisee sen pelin onnistumisen ja sujuvuuden. Että. Olisiko vielä kiitoksia? Tapahtuuko vielä siirtoajan puitteissa mitään? No joka tapauksessa päätös tästä Mäkilän suhteen niin tullaan tekemään huomisen pelin jälkeen viimeistään. Ja kyselyitä on ollut ja tarjontaakin on ollut ja tosi niin kuin harkiten tehdään nyt kyllä ratkaisu, että ei tekisi meille joukkueen harmoniaa lähteä rikkomaan. Että jokainen pelaaja on kuitenkin näyttänyt, että pystyy voittovaikkoa pelaamaan, niin ei ainakaan yhtään pelaajaa haluta lähteä niin kuin vaihtamaan tai pistämään pois, vaan jokainen on ansainnut kyllä paikkansa. Mutta sitten jos niin kuin uutta miestä vielä sisään tulee, niin pitää kyllä niin kuin olla selkeä ruutu ja palikka, mitä tuo joukkueeseen, että ihan niin kuin miestä leveyden vuoksi niin ei ole tarvetta kyllä ottaa. Kiitos. Hyvää viikkoa. Kiitos.